Me ollaan tultu tämmöiseen kouluun. Vieläkin en tiedä mikä koulu tää on. Joku yläaste vissiin. Varmaan joku yläaste, ainakin katsoo näitä ihmisiä. Ei tää nyt ihan alasta voi olla. Ja Pekka ja Ruut on tuolla koulun päällä, kun täällä sitten muut vaan hengaillaan. Aika jännä nähdä. Nyt alkaa koulupäivä. Wow. Nyt lähtee laulamaan kansallislaulua. Nong chua. Đặng. Ra. Prong. Prong priệp, prong chiết, prong. Tôm puông tiệp đó. Sang ha sát dừng rong rương đời đầy nhang cơn thầy phu đây Nong chua. Đặng. Sâm ra. Prong. Ở mai chua.